Ja mun äiti kuoli 92, kun oli mun äiti kuoli, tai 92. Mä soitin sinne sen Koskelan sairaalaan ja mä kysyin, että onko mun äiti vielä elossa. Ja sanoin, että sun äiti vai? Äiti on kuollut. Ja sit mun tuli paha mieli, tai semmonen paha mieli, että mun äiti oli kuollut pois. Ja sitten kukaan ei soittanut mulle, että on äiti, Pertti Kurka äiti on kuollut ja minun äidin hautajaiset pidettiin, mutta kukaan ei soittanut mulle. Halo, jos te haluatte tanssia, niin tanssikaa vittu! Eduskunnassa aina asioita puhutaan, mutta puheesta ei saa selvää. Eduskunnassa aina asioita luvataan, mutta lupauksista ei tuu totta. Mä vihaan eduskuntaa. Mä vihaan tätä maailmaa. Mä vihaan eduskuntaa. Mä vihaan tätä maailmaa. Kiitos. No niin, Toni, Pertti, Kari, Sami. Tulkaas toimistoon. Tänne näin. Toimistoon. Urpi ja Annea, tänne vaan. Tulkaa nimipäiset. Jaa, mitäs sieltä paljastaa? Oho. Kundit tässä se eka on. No niin, tässä me nyt vaan ollaan vähän. Myydään eka tuotos. Katsokaa, joo. Tässä on mustelilla. Ole hyvä. Kiitos Louvre. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Kattokaa, Pertti Kodikan nimipäät Red Lounge Records. Mä arvostin ihan oikein. Hyvä. On paljon, molemmat kannet on upeita. Onneksi Arvokkaat tekit on... Sinä. No minä olen taiteiden juttu olen tehnyt. Tää on kyllä nyt Pertti aika mahtavaa. Tää on sun oma levy. Nyt saa olla kiitollinen. On tää yhtä juhlaa ja ensi viikon tiistai me ruvetaan tekemään toinen sinkkulevy. No niin, levy kunniaksi. Kahville. Miten sitä nyt menee tuota? No niin, eikö niin? Ootko tyytyväinen? Okei.